Tämä on kertomus meistä, meidän elämästä ja meidän matkasta kohti unelmien kotia. Me remontoidaan 1820-luvun maatilasta meille kotiin. Me ei tiedetä yhtään mitään remontoinnista, mutta me ollaan tosi innokkaita oppimaan uutta ja halutaan tehdä itse, koska vain niin me voidaan tehdä meille meidän unelmien koti. Tervetuloa matkaan mukaan! Tässä on meidän perhe. Mä, Jenni, luova sielu, joka rakastaa kaikkea kaunista ja vanhaa. Joel, myös luova sielu ja taiteilija, joka rakastaa kunnon ongelmanratkaisua. Tässä on meidän perheen pienin. Olkoon hän, pieni. Maaliskuussa 2026 me muutettiin täältä tuiki tavallisesta lähiöstä ja kaupunkiasunnosta maalle. Onko kivaa? Mutta täällä on sentään toi sammutuspeitto. No. Oli sentään se sammutuspeitto. Kauheasti muuta täällä ei olekaan. Kelataan hieman ajassa taaksepäin. Me ollaan Joelin kanssa molemmat arkkitehtejä ja yhdessä haaveiltiin kunnostamaamme vanha talo. Etittiin 1,5 vuotta sitten juuri meille sopivaa kotia. Käytiin aika monessa paikassa ympäri uutta maata ja jätettiin useista kohteista tarjouksiakin. Mikään ei vaan tärvännyt. Tammikuussa näin tän myynti-ilmoituksen. Olin jo scrollannut seuraavaan, koska tää kuva ei suoranaisesti vetänyt katsetta puoleensa. Mut jokin sai mut palaamaan ja klikkaamaan ilmoituksen auki. 25.1. käytiin kohteessa. Pieni nukkui päiväuni autossa ja sillä välin me käytiin asuntonäytöllä. Oli vähän hoppuisa käynti, täytyy kyllä myöntää. Siis vitsi miten jännittävää. Me just tehtiin tarjous, taas 3. tarjous tosta kohteesta. Siinä on joku muukin tarjonnut. Tehtiin nyt ihan viimeinen, mitä me ollaan valmiit maksamaan siitä. Meidän tarjous hyväksyttiin. 10 minuuttia sitten mä sain sähköpostin. Kannatti päivittää 5 minuutin välein. Okei, ihan 5 minuutin välein, koska mä nukutin päiväunille, mutta mä yritin silloin koko aika vähän päivittää, että onko tullut jotain viestejä. 10 minuuttia sitten me saatiin kuulla, että myyjä on hyväksynyt meidän tarjouksen. Ja sit mä oon onnellinen. Välittää voitte tänään viestiä, että meillä alkaa Dios-kauppa huomenna. Mitä ihmettä? Siis jotenkin yhtäkkiä asiat on vaan mennyt ihan hurjalla vauhdilla, kun tuntuu, että alussa kaikki menee ihan hirveän hitaasti ja kaikkea pitää odottaa vähintään viikko tai joskus meni 2 viikkoa siihen, että joku yksi juttu meni eteenpäin. Ja nyt meillä on talo. Meillä on maatila. 1800-luvun maatila. Ihan ihmeellistä. Mut vitsi, kiva päästä sinne kattoo. Me ollaan käyty siellä viimeksi, kun siellä on ollut lunta. Nyt siellä on tullut kevät. Meillä ei ole yhtään mitään kokemusta vanhan talon kunnostamisesta. Mut sitäkin enemmän meillä on intoa ja halu oppia uutta. Matkalla tulee olemaan paljon yllätyksiä, hikeä, kyyneliä, sekä ilosta että surusta, pitkiä iltoja ja ihan valtavasti onnea siitä, että me saadaan olla täällä. Tää on meidän unelma. Okei, mikä mielipide? Muistikuva ei ollut ihan ehkä tämmönen. Ainakin tämmönen. Semmonen.